on juuri pohtimassa ketteryyden lisäämistä 400 hengen organisaatioon. Toimitusjohtaja ei koe organisaation olemaan valmis täyteen itseohjautuvuuteen, vaan haluaa pitää esimieshierarkian. Pohdittiin asiaa johtoryhmän kanssa kvartterin strategiakokouksessa. Tarvitaan ketteryyttä, mutta miten? Onko hybridimalli 2.0 mahdollinen? Miten se toimisi? Esitin parikymmentä best practice-kehitysperiaatetta johtoryhmälle. Täytyy sanoa, että harvoin olen kokenut niin voimakkaan mentaalimallin muutoksen hetkessä. Useampi näki valon. Oho, tuostako onkin kysymys? Kerroin myös, että olen fasilitoinut ensimmäistä suomalaista vanhaa yritystä hierarkiasta ketterään malliin. Tulos parani niin, että soi jo ensimmäisenä vuotena. Raha on se, joka pistää miettimään. Ei voi jatkuvasti lisätä henkilökuntaa, vaan täytyy toimia tehokkaammin. Tietenkin automaatio ja digi pitää olla voimakkaasti fokuksessa. Ne auttavat, kun vievät rutiinit koneelle, mutta ei riitä. Sen lisäksi pitää johtamista ketteröidä kunnolla. Hybridikeississäni tuntuu, että joustavat tiimit tai piirit on se tie, jota kannattaa kulkea. Pohditaanko teillä tällaista?